Hei! Nyt kurotellaan omenoita puusta. Istu kanssani samalla tavalla tuolilla. Tai jos tuntuu, että pysyt pystyssä hyvin kurotellessasi, niin voit myöskin seistä. Minä istun nyt tuolilla ja lähden kurkottelemaan omenoita puusta. Kurotellaan oikein korkealle. Vuorokäsillä. Välillä voi kurotella vähän maastakin ja eri suunnista. Noin. Sinullakin voi olla siellä kotona kuviteltu kori tai ihan oikeastikin kori ja laitat sinne niitä kuviteltuja tai oikeita omenia. Se, että kurkottelet käsilläsi joka päivä liikeratojesi äärille, saa pysymään ne liikeradat kunnossa ja se helpottaa sinua niissä arkipäivän askareissa, kuten pyykin ripustuksessa ja astioitten laittamisessa sinne kaappeihin. Noin. Omenan maku on varmasti meille kaikille tuttu jo lapsuudesta ja makumuistot ovat sellaisia, että ne säilyvät läpi elämän. Ja kun puraiset omenasta palasen, voi samalla tulla mieleesi joku oikein mukava muisto sieltä lapsuudesta. Itse olen muutaman kerran ollut omenavarkaissa ja jotenkin nyt tuntuu siltä, että se muisto tuli minulle mieleeni. Se on aivan mieleinen muisto mukavan ystävän kanssa. Mikä muisto sinulle tuli mieleesi? Mieti sitä hetki ja venytellään sen muiston aikana kädet oikein korkealle vielä ja kurotellaan pikkusen vielä lisää liikkuvuutta sinne käsiin. Vähän kaikkien suuntiinhan täytyy voida käsiä liikuttaa, jos nyt sinun kätesi eivät ihan kaikkiin suuntiin yhtä paljon liikkuneet kuin minun käteni, niin älä siitä murehdi. Omat liikkuvuudet ovat ne, joita pidetään yllä. Hengitetään vielä ihan rauhallisesti muutama kerta ja niitä muistoja edelleen muistellaan. Syvään sisään ja syvään ulos. Ja vielä kerran. Syvään sisään ja syvään ulos. Oikein mukavaa päivää. Kiitos seurastasi.